Aivan mahtavan upeeta jouluaikaa itse kullekin, ja tää on oikein joulunen tämmönen kartta, koska täällä on näin paljon punasta meidän jouluspessu. No en tiedä siitä, onko spessu vai ei, mutta tässä on tämmöiset aivan mahtavat tyypit. Tää on Dyemonomonomona, jotain sellaista kartta. Ja siinä on pari tyyppiä lisää joo, ja sitten mennään katsomaan mitä boksista löytyy. Löytyy Story So Far. Ja tää sanoo, että mun paras kaverini on soittanut meikäläiselle, sanonut, että moro moro, että pitäisi tulla käymään täällä mestolla. Ja from but fishy is nearby. Mitä vitsi, can you come? Niin, se sanoi, että mun pitäisi nyt käydä mun parhaan kaverin luona vähän tsekkaamaan, mikä on tunnelma. Otetaan tästä kukkaneen mukaan, koska mä yritän iskeä mun parasta kaveria, niin se ei ole kyllä koskaan mitenkään viisas idea, mutta mä oon niin rakastunut kyllä kaveriin. Mennäänpä nyt pelailemaan ja katsotaan, että mitä tästä oikein tulee. Ja Vertexi presenttaa meille tätä peliä, mikä ottaa jo korviin tässä vaiheessa elämää. No niin, mulla on kukkanen valmiina täällä. Mulla on valmiina lähdös katsomaan, että mitä sillä kaverilla oli asiaa. Doorbelli, no soitellaanpas sitä. Moro. Okei, no nyt on aika pelottavaa. Mä vaan teleporttasin itteni sisään. Jaha. Siinä on takki naulassa, joo. Aika siististi muuta keksitty toi takki naulaan. Täällä on telkkari. Vähän ehkä läheltä kattoo kyllä telkkaria, täytyy sanoa. Toi on tommonen vanha niinku Commodoren telkkari tai semmonen. En mä tiedä, mitä mä täällä oikein sekoilen. Mutta tässä on shopping-lista ja tota. Näin 4 redstone-lamppua ja 1 diamond swordia. Vähän pitäisi saada leipää ja kukissi, eli keksei. Eli se on ilmeisesti mun homman nimi, mutta täällä menee tätä redstonea tai verta tai mitä tää onkaan. Ja hirve, ui vitsi, siellä on joku tapettu yläkerras. Hui vitsi. Täällä on muuten kakkuu. Saanko mä ottaa kakkuu tästä? Otanko kakkuu? No en saanut mitään. En mä osaa ottaa kakkuu. No okei, mennään katsoa, että mitä on killitetty tuolla yläkerras. Näyttikin olla aika vaarallista, tai ehkä kannattaisi lähteä sinne, mutta no eihän täällä mitään paha. Ei täällä mitään paha, ja jätkä on peritty tossa noin ihan 6-0 vitsi seinää. Voi ei, etkä saa mun paras kaverini. Ei oo kyllä tää hyvä juttu yhtään, meikäläinen vaan täällä menee. Tässä vaiheessa elämää kyllä lähtis aika nopeasti karku teille, mutta ei, kun minä täällä haen jotain vipuja vaan. Mihinkään tätä vipua edes tarvitaan. En edes pelästynyt ollenkaan. Tai siis tää mun tyyppini tässä ei yhtään pelkäisi, vaikka täällä on niinku kaveri vedetty ihan 6-0. Mut niin, kysymys olikin, että minne mä täällä muuten telkkari lähti päälle. I wanna play a game. Tuli soista mieleen jälleen. Ui vitsi, ei siellä varmaan tarvitse laittaa. Otapa se irti. Okei, mietitäpä vähän, mihin me halutaan se laittaa. Tää ovi on nyt siis kiinni. Tää on tämän toinen ovi. Jos mä laitan taas tähän. Oho, sielläkin on joku jätkä vedetty. 2. Tää on oikein murhaaja kämppä, täytyy sanoa. Vedetty miekka läpi tätä. Tchungaa. Vähän siisti te kyllä tehty tää. Nyt täytyy kyllä antaa plussaa. Täytyy ottaa paljon näistä screenshotteja, kun niin ihanan näköisiä. Oikein niinku yes meininkiä täällä. Toi on puoliksi mennyt toi kaveri. Toi, mitä ihmettä. Ui vitsi. Ai. Okei. Tuolla on sitten jossain helvetissä. En tiedä mihin jouduttiin. Se on vähän kumma, että se päädässä ei tehnyt mulle mitään. Se vaan niinku kiusaama täällä. On nyt ollaan labyrintissä ilmeisesti. Labyrintti. Huhhuh. Tää vaikuttaa aika hyvältä kartalta, täytyy sanoa. Mä en oo kyllä koskaan tykännyt labyrintistä ihan hirveästi. Ei, täällä on joku boksi. Boksista sai leverin, hyvä. Nyt mä pääsen pois täältä ehkä. Ehkä maybe. Ainakin toivottavasti. En mä tiedä, ei tää tainnutkaan olla ihan niin joulunen. Mutta on tässä ainakin paljon punasta. Eli pidetään tätä jouluspessuna nyt anyways. Joukosta kokosta. No tietenkin. Minne vitsi. Jotenkin mä menen tosi hitaasti ja rauhallisesti, kun mä pelkään, että kohta tulee jotain päädänsä. Okei. No, nää kyläiset, kun jotain tapahtuu. No niin, mä löysin
paikan, minne pitäisi mennä. Täällä kyllä jotain ihme ääniä kuuluu täältä jostain mestolta. Mutta mä nyt lähden tästä näin tänne. Ui vitsi. Siinä niin himeytee. Ai siellä on kaverit kiikissä. Voi ei! Miten mä voin pelastaa teidät? Voiko mä edes pelastaa teitä? Älä hymise sinne, vaan kerro, miten mä voin pelastaa teidät. No niin just. Dumbass. Täällä on jotain kirjoja paljon. Onkohan edes mitään tarinaa? Katsotaas. Katsotaanko tarinoita täällä. Ei ole, nämä on vaan tämmösiä turhia kirjoja. Voitaan tästä potaattia. Sehän halus potaatteja tossa noin. Shopping list. Eikö tää sanonut? Ei ollutkaan, kun olikin prediä. No, mä voin syöttää noille nää pois, jos potautuis. Mitä se sanoo? Door 21 on open. Please switch lever again. To complete. Pääsittekö te karkuun? Ei. Joudunko mä nyt menemään siis jonnekin mestolle täältä näin uudestaan? No voihan. Ne kaverit jäi sinne. Mikä juttu tää nyt on? Ei oo kyllä hyvä juttu tää nyt sitten. Mä jätin ne vaan sinne. Ne voi ehkä olla mun kavereita ja kaikkea. Mä joudun seikkailemaan täällä uudestaan ties minne. Joku 21A oli auki. Jaha, täältä löytyi tällainen. No niin, vihdoin viimein ovi löytyi. Sitten päästään seuraavaan pelkotilaan. Vai seuraavaan labyrinttiin. Ei tätä enää olla labyrintti. No niin, hyvä. Joku saa turpaansa täällä. Voi ei! Voi ei, mitä sillä tapahtuu? Voi ei, niitä tapetaan siellä oikein kunnolla, vitsi, ne kaikki menee tonne laavaan. Mitä ihmettä, kauhean törkeitä. Ei. Ja siellä on pari kaveria tapettu, kaveri on puoliksi tossa ja joku toisen kaverin pää on siellä. Voi ei, tää on ihan hirveä paikka. Voi ei, mä en kestä katso, kun se on niin söpöä ja typeä ja puolella kupsataan sinne kaikki. Voi ihan suru puseroa. Ei juttu täällä, miksi täällä on näin paljon ovia? No miksi täällä on näin ärsyttävä ovipaikka? What? Mitä ihmettä? Ai! Sitten ollaan taas jossain ihmeen veripaikassa ja täällä on tämmösiä naruja, mihin sitten laitetaan aina niitä tyyppejä, kun niitä siinä kirjutellaan ja tökitään jollain vitsin mestoilla, ei mestoilla kuin jutuilla. Ja sitten mitäs tää sanoo? Tää ei sano yhtään mitään. Okei. Mitäköhän tää tekee? Ei oo mitään tietoa. Ehkä ei kannata koskea niin ennen kuin tietää, että mitä niistä tapahtuu. Oi hyvänä aika sentä. Sieltä puuttuu kaverilta pää, mutta sillä on ase. Miksi siltä puuttuu pää, jos sillä on ase? Miten se on hävinnyt? Aha, täällä on ilmeisesti sen kyseisen kaverin pää. Laitetaan se mun päähän. Sitten kaikilla on kivaa. Jotain headin. Näin, nyt mulla on kaverille. Oikein söpö. Naama. Laitettiin silleen niinku iho jo. Tiedätkö, että se Face Off-peli. Siinä peli, kun siis leffani. Siinähän ne vaihtaa kasvoja. Tai niin, voidaan ehkä tehdä tota noin Aryat. Arya. Siitä Game of Thronesista. Sekin käyttää muiden naamuja. Nyt meikäläisen on naamat naamassa. Nyt mulla on siis tämmösiä papereita, mitkä pitää ilmeisesti laittaa tiettyyn paikkaan, että saadaan uusia levereitä tai jotain. Tästä tää avas? Avasko mitään? Ei. Kaikki on lukossa. Mutta jotain se niinku kuitenkin avaa. Se avaa vaikka ei avaakaan. Nyt aukes jotain. Täältä. No niin, hyvä. Siellä on joku tyyppi. Kaikki meni pimeäksi. I see you there, don't come back. Siellä on ihan hirveästi juttu tuolla chatissa. Ja joku sanoo, että moro moro, oot sä siellä? Ja sitten se huutelee, että herätys. Ja kaveri on ihan pulassa. Ja hän sitten joku monsu laittanut sen tänne näin tappomestoille. Ja pitäisi pitää kauheita kiirettä. Ja moro moro, nähdään toisella puolella. Ja sitten toi Duemona teki mulle jonkun taikatempun, huijas mua jollain tavalla ja tänne näin kaverin mestolle ja
Sitten se teleporttasikin mut sen jonnekin murhausmestaa tai mitä vitsiä ja crazy settiä. Ja nyt se tahtoo sit tappaa meikäläisenkin ja JP is a killer too. Voi hyvänä aika, en mä tiedä oikein mikä tässä on meininki, mutta täällä on kavereet ihan joka mestas ihan hirveesti kuollu. Ihan niin kauhea mestaa. Mut on tää aika joulunen, kun täällä on näin paljon punaista vai mitä? Punainenhan on joulun väri. Mut hei, mullahan ei muuten tällä hetkellä oo ollenkaan eiku tosta pääseekin läpi, kato muutenkin, joo, alright. No mikäs vitsin meistä tää on? Lattiat menee ihan, ja seinätkin menee, ja katot menee ihan crazynä täällä. Voi ei. Onko tää niinku, joo, tää on ilmeisesti tarkoitettu, kun tää on error. Someone is near, sanoo se badass, sisään se demon. Mikä liian tyyppi onkaan? Katsotaan, mitä täältä löytyy. Okei, sieltä löytyy tommonen kiva juttu. Iron shoveli. Oh-oh. Pelottaa pikkasen. Ilmeisesti on pakko mennä yläkerran puolelle. Mitä mä tällä shovelilla voin soveloida? No mitä mä näin paperialla teen? 1, 2, 3, 4. Eiku 3. Okei, täällä on joku tämmönen masina, joka menee ees taas. Ei täälläkään oo mitään, mitä voi käyttää. Joku kaverin päätä. Miksi mä nauran, kun täällä on kaveritten päitä tuolla tavalla? Mikä mä olen? Jonkunlainen kaverin pää siellä. Hetken, täältä mä tulin. Ei mennäkään sinne, vaan mennäkin tänne toiseen mestaan. Tänne näin tsekkaile. Okei, tää oli ihan tyhjä paikka. Onks tässä huoneessa niinku joku pointti? Tää vaan niinku tekee täällä lisää näitä. Tietenkin, jos on kerran tällainen, niin tästä voi tehdä näin. Joo, se putoo siitä alaspäin koko ajan. Mut mä en ilmeisesti pääse sinne. Onks mä tästä aikaisemmin sitten ottaa jotenkin? Ei siellä ole mitään kivaa tuolla ilmeisesti. Jossain kohtaa on pakko olla jotain kivaa, onko? Ei. Ei, siinä ei oo kyllä mitään kivaa. Mä olin jo silleen, että jes, nyt mä tajusin tän homman. Selkeästi en sitten tajunnutkaan. Enkä mä pääse tosta hyppäämään tonne alas, koska tossa on toi. Toi on tossa tiellä. Enkä mä tiedä, haluaks mä edes mennä sinne kun kerran. Mutta on kyllä ainut mesta, mistä vois niinku mennä eteenpäin vähän. Ei tosta pääse. Ei sitä kerkeä mennä. Jaa, täältä pääsee tonne ylös. Täältä pikkusesta kämpästä. Tossa oli se mesta, missä mä äsken olin. Ja täällä sitten onkin tämmönen mesta, kun tästä laittaa tälleen, niin päästään tänne seuraaviin tasoihin. En mä tiedä, onks tää nyt jutu juju, että näin pitää tehdä, mutta ainakin se vaikuttaisi ihan viisalta. Vaikka, että mulla ei välttämättä ole tarpeeksi näitä blokkeja, kun mä en ajatellut, että mä joudun tekemään näin. Otetaanpas nää nyt tästä alas uudestaan ja mennäänpä takaisin ylös. Mut joo, mä luulen, että tässä on joku tämmönen juttu, että pitää mennä korkealle. Tapas tosta sivusta nyt noin messiin, että mulla riittää nää jutskot. Vai hetkinen, onks mä perillä? En. Pitää mennä vielä muutama kappale ylöspäin. Tässä on vähän paha, kun ei tiedä, että paljonko. Eikö, miten tää nyt menee? Nyt pitääkin vaihtaa niinku taas paikkaa tossa. Ei vitsi, ei mulla oo tarpeeksi näitä juttuja. Onko mä nyt perillä? En oo. En. Vielä olisi pari. No niin, hyvä. Kaikki hyvin. Paitsi, että halus. Joo, tästä pääsee nätisti alas. Okei, nyt mä oon taas siis kartalla. Ehkä, maybe. En oo ihan varma, mutta luulisin näin. Tää on taas kaverita kuollut. You are about to come across place full of confusion. Oh, wait. Please don't. Elikkä tää on mesta, missä on paljon kaiken näköisiä outoja juttuja. Ja tosiaan tää näyttääkin siltä, että en ole ollenkaan haluaisi olla täällä. Noi, mitä vitsii? Siinkö se loppu? What? Part 2 coming soon. Joo, tää kakkonen on itse asiassa olemassakin jo. Mutta mä odotin, että tässä olisi joku kunnon loppu ollut. Tää nyt jäi vähän niinku askarruttamaan mua, että mitäs vitsiä. It tastes great.
Never ending cake source. Nam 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 nam. Joo, mut oli kyllä ihan tota noin siistii setti. Toi. Aha, nyt tää niinku saa tsekkailla täältä takaa, tai siis kaukaata, tai siis justiinsa näin. Mut morjens morjens vaan kaikille. Tää oli ihan kiva kartta, kyllä vähän semmonen pelko persissä meininki oli. Ja täytyy sanoa, että thumbs upia kyllä, ja hyvät joulut teille kaikille. Ja loput juhlapäivät ja kaikkea muutakin, mitä te nyt siellä sitten teettekin. Tää tulee ilmeisesti just sillä viikolla, kun joulu on meneillään. Ja, toivottavasti saatte paljon lahjoja ja toivottavasti joulupukki tulee käymään, eikä se päädäässimpi kaveri, se joka sitten antaa piiskaa ja kaikkea muuta kivaa.